Moi! Ja mä otan tänään tällaisen My Weekin, ja mun täytyy itseasiassa kysyä mun IG:ssä, että haluaisitteko te niinku nää kaikki yhteen, vai niinku eri päivinä? Niin, mä tullaan hakea joskus vartin päästä. Ja meillä on koulussa joku ryhmäytyminen. Pari ekaa tuntia ja tällain. Mut mä en yhtään muista niitä aineita mulla tänään. Mutta kun mulla on kupitsin en kun verbikoe, niin mä oon aihin lukea siihen. Niistä pitäisi saada niinku hyvät numerot kuulemma. Ja niin, sit mä oon varmaan tänään illalla kotona, koska mun pitää tehdä huomiseksi sellainen bilsan, niin kun, tai Mantsan esitelmä. Ja sit mun pitää lukea yhtä kirjaa, mikä pitää olla niinku, sit tulee niinku koe tän kuun lopussa. Kaikki tällaista ja sitten joo. Mut kello on 8.33, mä oon tullut hakemaan 45 suurin piirtein, että mulla ei tässä hirveä kiire kuitenkaan. Siis mulla on niinku tällainen lääkejuttu, mistä mä sit niinku syön lääkkeet. Mä oon joku vanhus, koska tietysti vanhuksin on niinku tällaisia. Mut täällä on niinku kaikkea kalkkia, kaikkea tällaista. Siis mä rakastan tätä Spirit Shakein Cheerleaders-paita, tää on ihan sikaina. Nyt mä lähden kouluun. Kello on 43. Mut 43. Ja mulla ei oo silleen mitenkään hirveen kiire. Okei, 2 minuuttia. Meillä on äsken ryhmäytyminen, nyt mä oon menossa koululle. Mä en itseasiassa kyllä mun sikapanoreppu ja tällain. Mun ruoka tulee. Ihanaa. Aika nyt jäänyt mulle jotain niinku tämmösiä dermisiä juttuja. Niin mä ajattelin näyttää nää. Koska tää on oikeastaan aika kiva juttu. Tää on tämmönen Newton niinku yöpuhdistusmaski, mikä laitetaan niinku naaman yöksi. Tää on tämmönen. Sitten on tää on kosteusvaari. Tää on tämmönen. Teikin tämmönen perus. Ja tää antaa niinku ei tuu rasvaisen tuntus naamaa. Se kosteuttaa sen silleen niinku hyvin. Tai niinku epäpuhtauksia semmonen niinku geeli. Tällainen. Tämmönen. Niin, tämmönen geeli epäpuhtauksiin. Ja tääkin on kyllä aika hyvä. Tää niinku, et jos menee niinku esim. Ripsari tonne, niin sit se saa niinku näin pois. Tällainen vaihto päättää tän tosta muutakin. Sitten jos joku on kattonut sen mun niin kun, sen testivideon, niin mä testaan niin kun, kaikkia tällaisia niin kun, meikkituotteita. Niin totean nyt tän siinä. On tosiaan tällainen kun jokki. Cleansing. Tää niinku kastaa vedellä ja sit voi pestä naamaa. Kyllä te tiedätte, no, jos olette tehnyt sen videon ainakin. Siis tässä mä oon niin innos. Niin tää on siis sellainen niinku että meikki pysyy hamalla. Ja siis tätä laitetaan niinku näin. Sitä ei edes tullu. Näin. Ja sit se niinku meikki pysyy sun hamalla. Tää eka kiltää tälleen, mut sit se niinku menee malaks. Ja sit tää myös, jos sä haluat niinku kasvoille raikkaan tunteen. Sitten tästäkin. Mä olen oikeesti tosi innoissani. Kuuma kyllä.
yhtään oikeesti, niin mulla on just mun kumppanit loppu, ne menet sitten missä on. Niin nyt on 30, oh my god, tää on siinä hieno, tää on tämmönen matta musta. Ja sit täällä on tietysti tämmönen, tää on kyllä niin kova nyt vielä, jos täällä ei tehty mitään. Ja sit se kynä, ja se on hieno basic ruskee. Tokatika tuote. Tällainen. Tää on niinku kevyesti sävyttävä päivävoide. Eli tässä niinku tulee kai vähän sävyä. Eli vähän niinku meikkivoide, mut ei niinku meikkivoide. Tää on niinku meidän päivävoide, missä tulee sävyä. Ja viimeinen tuote on peitevoide. Tällainen, mä otan sen pois täältä, koska te haluatte kuitenkin nähdä sen, että minkä näköinen se on. Tällainen peitevoide, tai tämmönen puikko. Mä haluan nyt kokeilla tämän, niin mä teen täällä ainakin mun toisen kuvan. Ja nyt katsotaan sitten. Mä menen varmaan kohta suihkuun, niin mitä sitä on tää. Mä oon esitellä, mikä sitä on huomenna. Huomenna. Ja mä oon ehkä tehnyt 2 diaa siihen. Ehkä mä selviin. Nyt joo, mä menen sinne suihkuun. Slovakia, sen naapurimaita on Tsekki, Puola, Ukraina ja Unkari. Valtiomuoto on tasavalta ja valuutta on euro. Pääkaupunki on Bratislava, motto niillä ei oo. Ja se itsenäistyy 1.1.1993. Joten kansallisuus on... Tossa on niinku se Slovakia ja sitten siinä on niinku se naapurimaat ja sitten tossa on se Suomi. Sitten tuossa on sen maan presidentti ja sitten tuossa on pääministeri. Hiljaa nyt ihmiset. Okei, mun esitelmä on Dan, mä tärisin. Mä en tiedä oikeastaan mikä mulla meni, mutta mä puhuin sikon nopeasti, että mä tärisin kaikkea. Mut täällä on Jenna, joka auttaa esitelmässä. Ja Emma kuvaa siellä tälleen. Ja se oli tämän. Tosi hieno, kun mä vaan siellä silleen. Ja sit mä jännitin niin paljon, että mä puhun aina tosi nopeasti, niin kuin tota mä olin huomannut. Ja tällain. Meillä on tänään ruokatuotiloita, mulla on hirveen nälkä. Siellä on tää härkiskastike, et se on. Mä en suosta. Mut joo, heippa, mikä tunti meillä on ensi tunti? Äikkä. Meillä on äikkä, jonka jälkeen meillä on ruokailla, jonka jälkeen meillä on kuvista ja liikka. Mä lähden. Paitsi, että sä lähden. Mä lähden ennen liikkatunti. Mut joo, moikka. Aika on tullut taas. Tää oli hauskaa eilen, kun Mä en jaksa aikaa. Se on kiva. Jos meillä on jotain kivaa, mutta meillä on vain jokainen random verbeä. Miten me sitten tehdään? Mä saavuin nyt äsken kotiin ihan niinku joku ehkä minuutti sitten tunnitustavasta. Ja mitä vitsi, miksi Emma soitti mulle? Tää on katsottava. Kello 33, niin mä pääsin 5 yli. Ja mä tulin sillä kyydellä kotiin. Mä soitan Emmalle, koska se soitti mulle. No? Kyllä sä uskallat.
Sanoit, että sun pitää... Sanoit, että mun pitäis tota lukea sitä Ramboa, koska meillä on tuossa sit koe. Mut mä vaan säännän täällä kaikkea muuta. Mä tein äsken musiikalla, mä olisin mennyt ulos tekemään musiikalla, mut siellä ei enää hirveä aurinkosta ja sellaista niinku valosaa. Ei siellä ole tänne missään vaiheessa ollut aurinkoa, mut niinku... Paitsi aamulla niinku valosaa. Mutta mä nyt ehkä mene sitten. Ja sitten tota kuitenkin... Mulla on vaikea sanoa kengät alkaa. On kaikkea. Mut tässä on tämmönen niinku lappu, mikä me tehtiin niinku eilen siellä ryhmäytymisessä, mistä mä kerroin. Siinä eilisessä päivässä. Mä voisin nyt lukea, mitä kaikkea täällä on. Ja täällä on, että olet hymyilevä, olet ystävällinen, olet hyvä kuuntelija. Sitten on sydän. Uskallat kokeilla uusia asioita. Olet hyvä ystävä, olet iloinen, olet hymyilevä. Olet urheilullinen. Osaat keskittyä. Olet hauska. Annat meille työrauhan. Olet ystävällinen. Juttelet kaikille. Olet hyvän näköinen. Osaat pitää puoleesi. Olet tarkka. Olet tarkka. Olet huomaavainen. Olet hymyilevä. Osaat keskittyä. Olet urheilullinen. Uskallat puolustaa muita. Siis tää on jotenkin niin ihana, että niinku ihmiset ajattelee, että on niinku... Että hyvä, että mä oon antanut niinku sen kuvan, että mä hymyilen ja kaikkea tällaista. Koska... Miksi toi meidän valo? Koska mä haluan antaa sellaisen kuvan, koska mä oon tosi tämmönen pirteä, tällainen ylienerginen tapaus, niin mä haluan antaa sellaisen kuvankin ihmisille, että mä oon semmonen. Ja sit multa on myös kysytty, mun luokkalaiset on kysynyt, miksi mä en oo niinku sekaisin näissä mun videoissa. Niin se on oikeesti syy, että kukaan ei saisi musta selvää. Oikeesti niinku kukaan ei ymmärtäisi mua. Kaikki on silleen mitä vitsii. Ja kuitenkin mä haluan olla jotenkin ainakin niinku sellainen, mikä on oikea sana, niin kun käyttäytyä täällä somessa, että mä laitan tänne ihan mitä vaan, niin kun mä, että mä en vaan niin laittaisi tänne ja niin mä miettisin sitä, mitä mä teen, koska mä kavereiden kanssa saatan oikeastaan pärjistä niin paljon, niin kun, että meidän lähtee ujaa. Mut sit tänne mä haluan niin vähän rauhoittua, vaikka mä oon oikeastaan tosi energinen ja oon mä näissä videoissakin energinen ja tällainen, niin mä oon tosi positiivinen tälle, niin. Kyllä tämän mä ymmärrän, mitä tarkoitan. Tää on oloa, mä unohdin, että mun veli on kotona, mä vaan huulen täältä. Mut joo, nyt mä syön, koska... Mä sanoin kyllä äsken nakkikeittoa, mulla on vieläkin aika. Niin, mä syön vieläkin ja mä ehkä lopun vähän hiljempaa, koska mä äsken muistin, kun se teki todella, että se on tosiaan kotona. Mutta nyt alkaa sellainen juttu, että Ella alkaa ahkeroimaan kouluhommia, koska niinkun... Mulla ei muutakaan tekemistä ja sit mä en voi sanoa mitään tekosyyks. Miksi mä luken? Koska mä itse asiassa tällä hetkellä aika pirtee. Vaikka mä nukuin viime yönä. Ehkä 5-7 en mä tiedä, ihan sama, mutta kuitenkin mä lukkoon ensin vähän. Nyt on oikeasti edistystä, mä oikeasti siirryn jopa tänne meidän sohvalle, mutta mä ajattelin nyt, että kun mä pystyn yleensä keskittyä paremmin, jos mä kuulen jotain niin ääniä, siis koulussa, jos niin on meillä luokassa, että mä pystyn keskittyä tai silleen riippuu, mut niinku... Mua alkaa ahdistaa, jos on liian hiljasta silloin, kun mä yritän tehdä koulujuttua. Mut sit jos on niinku sopiva melu, niin sit se niinku on hyvä mulle. Joten mä nyt pistän täältä jonkun random videon ja varmaan jään oikeesti katsoa sitä kautta jään nukkumaan. Mutta tässä on tää kirja. Mä oon todistanut se, että se on oikeesti tässä mun vieressäni ollut ainakin. Ja kyllä, tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Siis jos jotain kiinnostaa, että mistä tämä kirja niinku kertoo, niin tää on semmonen poika, joka niinku asuu köyhässä perheessä, ja sit se niinku äitillä on kai masennus, kai, mä en ole varma, mutta niin ainakin mä saan sellaisen käsityksen. Ja sitten mennään semmoisen mökille, ja sit sieltä tapahtuu vähän kaikkea, mä en viitti enempää kertoa, koska jos joku haluaa lukea tämän. Mutta on eka tosi tylsä, sen mä voin sanoa, mut sit kun tätä lukee, niin kyllä se sitten. Mutta on ainakin voittanut nuorten romaani kilpailun. Joten kaiken pitäisi olla ainakin ihan hyvä. Ja mä oon itse sain kuulla oikeasti joku yli 70 vasta. Joten mä en voi hirveästi niinku vielä kertoa tästä mitään muuta kuin että eka tylsä, mutta kyllä se sitten kun ne menee sinne mökille, mistä mä en nyt hirveästi halua puhua. Koska muuten se vie niinku periaatteessa mukaan tämän idean. Jos mä kerron siitä, niin jos ne menee sinne, niin kyllä sitten niinku alkaa tapahtua. Ja musta tuntuu, että se näitä on masennus, mutta mä en todellakaan ole varma.
On sillä masennus. Mä sain just sen selville. Auliukset! Kommentoinkaan vaikka tänne alas, jos ootte lukenut tän jotain. Koska musta tuntuu, että hirveän moni ei oo lukenut. Tai silleen, no onhan tän voittanut ton romaanin kilpailun, mut niinku... Kuitenkin niinku... Silleen, että jos te ootte vaikka lukenut koulussa, koska musta tuntuu, että hirveän moni ei oo koulussa lukenut. Että en oo se esipaikka koe. Mut kommentoikaa, niin mä haluan tietää. Okei, mä menen nukkumaan, kello on nyt joku... Mä en 12, niin oikeesti mä oon niin väsynyt. Mä tein äsken vähän mun läksyjä. Ja mä oikeesti väsyttää niin paljon, kun mä viime yön menin tosi joskus 4-5 aikaa nukkuun, mikä oli oikeesti virhe. Ja Virho oli nukkupäikkä, että kaikki taas tää. Mut mä en kuvannut sen Raimon jälkeen, koska mä menin harkkoihin ja sitten menin sieltä kauppaan ja mä ehtinyt kuvaa. Mutta nyt mä menin nukkumaan, koska oikeesti mä oon sitä aamu tosi jatkanut. Mutta nähdään taas huomenna.